Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa toteutetaan semmonen juttu, mitä mä oon pitkän aikaa suunnitellut ja olisi hauska tehdä. Elikkä, leffa Dodgen lavalla. Ajatuksena on lyödä videotykki tonne auton katolle. Heijastaa kuva tuohon, siihen laitetaan pari noita lakanaa, teipillä, tuohon oveen kiinni ja ovi ylös. Sitä kautta saadaan ne ylös tonne. Ja teipillä sitten sopivasti kiinni. Bluetooth-kaiuttimella äänet ja no, katsotaan miten tää rupee onnistuu. Tietenkin tää lavahan on ihan pikkasen kova, niin sinne laitetaan ilmapatjaa ja vähän peittoa ja semmoista, niin siellä pystyy olemaan. No niin, nyt. Okay. No niin, nyt ollaan saatu jotenkin tuo kangas viritettyä ja videotykki tuonne. Vähän tässä nyt on liian valosaa pihalla, mutta minkäs teet, mennään näillä mitä on nyt. Tässä päästä pikkuhiljaa leffaa kahtomaan, niin ei mene liian valosaksi. Tää täytyy kyllä kokeilla joskus vähän paremmin. Tää on ensimmäinen kerta, kun kokeilen tätä. Säätämiseksen tää meni. Tää täytyy joskus tehdä paremmin. Mutta eihän siinä. Ruvetaan katsoa leffaa. Noni, nyt saatiin suurin piirtein vehkeet viriteltyä. Katsotaan nyt, että onko tästä mihinkään. Vähän tällä kerkes valo saa tulee, niin se vähän pilaa, mutta kokeillaan. Onko ihan perissiistä? On tää yllättävän mukavaa. Kyllähän tää ihan toimii. Ja evästyksetkin on kunnossa. Keep it under 9,000 RPMs. Kid's gonna fry his pistons after the first 200. You know that's not my style. I gotta ride or die, right? How about she's riding this one? No mutta nyt kun vähän niin kuin tietää miten nää laittaa, niin ensi kerralla tää menee paljon nopeammin. Yksi kangas lisää. Taikka niinku tolleen saa. No en mä tiedä, ei se tarvii kyllä. Ei tarvii. Just se, että kaikki tämmöset pikkuasiat, mitkä tarvii vähän viilausta. Muun muassa se, että varmistaa, että katsottava elokuva nähdään oikeesti. Jep. Oi voi, vähän tuossa kylmä tuli. Täällä vähän. Kesäyöt ei ole hirveän lämpöisiä ilmeisesti enää. Mutta ihan hauska idea, tää täytyy jos toteuttaa vaan silleen vähän pimeämmällä. Täällä on aika valosaa. Nyt puretaan se tuppi pois ja
joskus paremmin varautuneena uudestaan. Mutta ei sen tarvitsisi olla, kun olisi vain just se hämärä. Tämä on vaan niinku tämmöinen niinku aikataulu asia enemmänkin. Yeah. No niin, mä pelasin tuon hyvää. No niin, nyt on purettu tuo leffasetuppi tuosta pois. Olisi pitänyt tosiaan vähän valosammalla kuin vähemmän valosalla, eli pimeässä. No se vastakohta, tiesitkö? Joo. Joo. Niin pimeässä kuvata tää, jos kahtelee ja kuvata ihmetellä, niin olisi toiminut paremmin. Nyt se oli vähän liian valossa, mutta ihan hauska. Täytyy ottaa uudestaan jossain kohtaa. No mikä oli arvosana? Joo, otetaan. Kamo kautta viisi, joo, aika hyvä. Otetaan kyllä oikeesti uudestaan ja täytyy vähän hioa näitä pieniä epäonnistuneita yksityiskohtia, mutta siis pääosin oli kyllä niinku ihan tosi hauska. Kyllä. Heitä videolle peukkusti ykkäs, nappaa kanavatilaukseen ja sitä rattaa heppaa.